lyhyestä virsikaulista. Nyt ei puhuta paljon tänään, on kiire. Tehdään vähän eri tavalla. Mulla on ollut jostain työnteosta tai muusta ollut vähän selkäjumis vai kipeä. Niin kyykyssä vaan 80. Tehdään etukäteisväsytys. Takaosat loppuun asti. Sitten tuolla tuo vipuvarsi jalkapressi loppuun asti. Sitten tullaan vasta kyykkäämään. Sen jälkeen mennään tuohon ylätaljalle. Siellä on 5 kiloa enemmän kuin viimeksi. Sen jälkeen tullaan rinta-heilutukseen. Siinä on aika paljon enemmän kuin viimeksi, oli se väliviikko tai semmoinen. Ja mä meinaan, että mä en teekään sitä muuta kuin pohkeet päälle, ettei muuta läpi. Ei muuta kuin menoksi. Ihan uudet kengät. Noilla voisi mennä vaikka tanssiaisiin. Kiiltää. Tää treeni on kiillyt tänään niin kevyt, että se menee vastaan samaan. Tässä on se, että ei saa alkaa väsyä, niin ei saa alkaa sekoilla ja ottaa millään muulla osaa vauhtia. Ei! On sinnekin vähän kerätty romua. Tässä jää liikerata lyhyeksi, mutta kyykyssä tehdään sitten pohjaa. No, kyllä sinnekin aika iso vinkkeli tulee kuitenkin. Voisi suunnittaa vähän pidempään, ettei mun avustaja edessä. Я вот не спал, когда был прям раз 7 по паре. 3 раза по паре. Там нормально, отель офигенно. Еда лучше, чем в этом паре. Намного, завтра вообще. Убийство. Sehän hyyt. Nyt se sit meni jo. Vähän järjestys muuttui, mutta saadaan vedettyä setti kunnolla. Sitten vielä pohkeet. Ja tietenkin koko pakalla. Kunnon venytys. Piti jo rannesiteitä avata, että rupee veri kiertää päässä. Vitsi. Oliks kova? Tuo jalkahomma oli. Ei meillä nyt päästä pitkästäkään jalkapressissä kävelee. Näit se kun meni vähän semmoseksi. Meni ihan vetele. Sama vois jossain Keski-Kaljan baarissa ollut 10 vuotta. Kyllä. Putkeen vähän muun vuotta. Aivan. Kyykky meni ihmeen hyvin. Ne oli nättiä hiitaita, rauhoitettuja. Nyt kun mä huomasin, että vähän liian vähän painoin. Hidasti enkä yhtään kertaa ylös lepääsi ja uja. Joo. Ja sitten ihan pohjaa asti, niin paljon kuin jalat meni. Kyllä. Mut se on murhaavaa, kun huomasin, että se näytti koko ajan, että se ei tuu. Mut silti se tuli vielä kuin 3 kertaa. Joo. Tossa oli toi yksi selkäaskelua jalkojen jälkeen. Niin, iski vähän Murphyn laki. Niin. Meillä on 4 ylätaljaa täällä näin, niin... Jokaisessa keikku joku. Kyllä. Jos mietitään positiivisesti, Okei, et saanut ihan oikealla autolla ylätalia. Ainakin rahaa tulee, jos joka laittaa roikkuu. Kyllä. Se riittää taksille.